iskuu vastaanottaa. Paras viidestä. 0-0. Stroke. 1-0. Stroke. Vaihto 1-1. Kaksiks. Vaihto 2-2. Syötövaihto 3-2. Syötövaihto 3-3. Neljä kolme. Syötövaihto 4-4.
Syötönvaihto 5-4. Stroke. 6-4. Joo, mutta ei siinä ollut tilaa swingata. Syötönvaihto 5-6. Syötönvaihto 7-5. Kahdeksan viisi. Syötönvaihto 6-8. Seitsemän kahdeksan. Kahdeksan kahdeksan. Syötönvaihto 9-8. Syötönvaihto 9-9. Kymmenen yhdeksän, eräpallo.
11-9 erä Mustoselle. Mustonen johtaa 1-0. Viisitoista sekuntia. Mustonen johtaa 1-0. 0-0. Syötövaihto 1-0. Kaksi nolla. Stroke. 3-0. Stroke. Syötövaihto 1-3. Syötövaihto 4-1. Thank you.
5-1. Syötövaihto 2-5. Syötövaihto 6-2. Mustasilta meni jänne ja Mustonen vaihtaa mailan. Kuusi kaksi. Syötövaihto 3-6. Syötövaihto 7-3. Kahdeksan kolme. Syötövaihto 4-8. Viisi kahdeksan. Stroke. Syötövaihto 9-5. Syötövaihto 6-9. Syötövaihto 10-6, eräpallo. Erä 11-6 erää Äijäselle, erät 1-1.
30 sekuntia. Viisitoista sekuntia. Erät 1-1. Äijänen syöttää. Nolla nolla. Syötövaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Mun mielestä se oli hyvä. Syötönvaihto 1-3. Kaksi kolme. Syötönvaihto 4-2. Viis kaksi. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. 6-2. Väärin. Syötövaihto 3-6.
Stroke. Syötövaihto 7-3. Syötönvaihto 4-7. Viisi seitsemän. Onks valmista? Miko syöttää 5-7 vasemmalta. Syötönvaihto 8-5. Yhdeksän viisi. Kymmenen viisi eräpallo. Kiitos. 11-5 erä Mustoselle. Mustonen johtaa 2-1.
30 sekuntia. Viistoista. Mustonen johtaa 2-1. Mustonen syöttää. Nolla nolla. Syötön vaihto 1-0. Jeslet. Syötönvaihto 1-1. Syötönvaihto 2-1. Syötönvaihto 2-2. Kolme kaksi. Kiitos. Syötönvaihto 3-3.
4-3. Syötönvaihto 4-4. Viisi neljä. Syötönvaihto 5-5. Nolet. Kuusi viis. Syötönvaihto 6-6. Seitsemän kuusi. Stroke. Kyllä se olisi ehtinyt siihen palloon kiinni. Se oli niin lähellä siinä. 8-6. Joo, oikealta. Yhdeksän kuusi. Stroke. 10-6 ottelupallo.
11-6 ottelun Murtoselle 3-1.